Sir Kristus ja Jonne Aaro. Harvemmin pääsee näin lähelle itse Sir Kristusta. Tervetuloa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Meillä oli viime viikolla Jorma Kääriäinen vieraana ja hän kehuskeli teidän meininkiä. Siitä tulikin mieleen, että mikä olisi sellainen suomalainen klassikkobiisi, jonka te itse haluaisitte levyttää? Mikähän se olisi? Olisikohan se joku Irvinin ralli? Hei, Rentu Ruusu. Yes. Tai ei tippa tapa. No, se. Sehän on ihan legendaarinen se Irvinin Rentu Ruusu-video, missä se makaa siellä ammeessa ja huiskii niillä ruusuilla, eli horsmilla. Siis onko se oikein musavideo vai? Joo, siitä on tehty. Ehkä musavideo. No sitä mä en muista, mutta mä oon ollut niin pieni silloin. Irvinin vanha juoppo on ainakin semmonen, jos ei semmoinen vähemmän tunnetumpi biisi, minkä mä haluaisin joskus levyttää, mutta mä en tiedä, haluaisitko sä levyttää sitä. Mä luulen, että se voisi olla sun tulkittavana aika väkevä. Joo. Onko mahdollista, että kuultaisiin esimerkiksi Jonne Aaronin tulkitsemana Agentseja joskus? Ei mahdollisesti. Miksei, jos kutsu käy, niin voisin jopa harkita. Koska se Jorman hehkutuksen määrä oli rajaton. Joo, mä uskon terveisiä Jormalle vaan sinne niin, että respekti on molemmin puolin. On kyllä. Kova jätkä ja kovia soittajia kaikki. Pullia sitä myöten kaikki. Tai onko siinä peräti 2? Tässä vaiheessa jatkat, mä haluan tarjota teille stidit, ja nämä pitäisi laittaa suuhun, koska aikoinaan Sylvester Stallone Cobra-elokuvassa tajusi, että sehän on käsittämättömän coolia laittaa nämä tällaiset tulitikut suuhun. Pitäis munkin laittaa? Joo, sit on sellainen, niin kuin heti sellainen katuuskottava fiilis, eikö tukka? Anna mä näytän katuuskottavuutta sulle vähän enemmän. Oho! Tätä ei ole Smakin elohopea videossa. Live-pyro. Listan vieraana on Sir Kristus ja Jonne Aaron Negative-yhtyeestä. Ensimmäisen levyn nimi oli War of Love, sen jälkeen Sweet and Deceitful ja nyt Anorectic. Mihin tämä nimi viittaa? No kyllä se on niinku kiteytystä siitä retkestä, mikä ollaan yhdessä kuljettu. Et vahvalle levylle piti löytää yksinkertainen ja ajatuksia herättävä nimi ja mun mielestä toi ajaa sitä asiaa aika hyvin. Minkälaisia ajatuksia sulla tulee tuosta sanasta Anorectic mieleen? Kuitenkin aika tukeva klooni tuossa levyn kannessa. No kyllä siellä se syvempi merkitys on takana, mutta mä luulen, että se jokaiselle kuulijalle ja kansalaiselle selviää sillä, että kuuntelee levyn ajatuksen kanssa. Tutkiskelee sanoja vähän syvällisemmin. Sieltä rivien välistä se merkitys sitten pulpahtaa. Kuka uskaltaa ottaa tästä nimestä meritiitelle? Kuka se keksi? No mä sen aamuajan pikkutunnella jostain kaivoin mieleni sopukoista. Sitten sanoin jätkille kämpällä siitä ja tekin taisi olla vähän ihmeessä, että mitä vittua. Olihan se vähän semmonen, että joo. Ai jaa. Ja levyyhtiöhän oli aluksi vastaan tota nimeä, mutta sitten pidettiin päämme. Mun mielestä se on kuitenkin ylipäänsä, jos on visio itsellä ja meillä on bändinä kuitenkin ollut aina vahva visio tästä, mihin me tätä laivaa johdatetaan, niin sitten kannattaa silloin pitää kiinni. Puhut laivasta. Bon Jovi-yhtiö on joskus aikoinaan verrannut rokkielämää myös sirkukseen, niin teki. Mitä se tarkoittaa, kun rokkielämä on yhtä sirkusta? No se karavaani kulkee, viedään porukka kaupungista toiseen ja maisema vaihtuu ja vedetään show päivä toisensa jälkeen. Että kyllä se aika hiuksen hieno raja on. Mutta iloisella meiningillä kuitenkin. Semmoista niinku, me ollaan mietitty sitä sirkuksen varsinaista merkitystä, että ollaanko me siinä niitä apinoita ja sitten kuka on bändin voimamies? Kuka on se karvainen nainen? Ja Niin aivan, kuka on karvainen nainen ja kuka on voimamies? Olisiko Kristus voimamies? Mä luulen, että se on meidän rumpalislämmäri, se voimamies. Joo, se on kyllä, mä tiedän, me ollaan ehkä Lärin kanssa niitä apinoita. En mä tiedä, kyllä ne veitset on lentänyt siellä jossain keikkapussissa. Narulla vähän tasapainoiltu ja semmoista, että kyllähän tätä voi aika suoranaisesti verrata semmoiseen sirkusteluun. Onhan toi sirkus aina kiehtonut sillä teemana. Lapsesta asti se on ollut hemmetin pelottava ja muutenkin se on jotenkin, niin kuin esim. Pelle Hermannin se oli pelottava, lapsena, niin joo. siltä putosi se nenä, niin siinä tuli joka kerta poru. Mun mielestä Kepakka oli ehkä tässä ammennetaan niistä kaikkein pahin. niistä lapsuuden traumoista.
Niin, Kepakko oli mun Joo. todella pelottava, kun se tuli sieltä. Ja ennustajaneiti Sylvia. Ja äitiliini varsinkin, kun se oli aina vähän pahana. Et kyllä tässä on respektiä Pelle Hermanillekin. Joo. Edesmenneelle Joo. hänen näyttelijälle. Ihan selkeästi. No te olette olleet aika kiireisiä viime aikoina, niin kuin arvata saattaa. Niin mikä tuollaista rokkielämää viettävälle siinä kiireen keskellä on se asia, mitä eniten kaipaa? Mitä sitä kaipaa? Ei sitä oikein osaa kaivata mitään. Lavalle pääsyä varmaan Niin. ehkä sillä lailla, että se on kumminkin niin pieni osa sitä koko päivää se, että sä oot esiintymässä ja sinnehän sitä ihmisen tekee sitten mieli uudestaan. Ja Se on 1,5 tuntia päivässä olet lavalla ja välillä tuntuu, että kaikki muu siinä ympärillä on ihan hanurista. Että sä yrität sitten luoda itselle semmoisen sisäisen rytmin ja rutiini tommosista asioista. Että meillä on esimerkiksi nykyään rundilla oma cateringi kiertää nyt Se on hieno asia. mukana, että sitten toi syöminen on välillä tahtonut jäädä. Niin esim. Kun heräät, meet aamupalalle, syöt aamupalan. Terveelliset elämäntavat. Niin ja teet, vedät haastikset. Niin siinä se on tämmöisiä rutiineita se rundaaminen, että eipä siinä ehdi kaivata mitään. Te olitte Himi ja The Rasmuksen kanssa Euroopassa kiertueella vähän aikaa sitten. Kenen telkkari lensi pisimmälle hotellihuoneen ikkunasta? Meillä ei siellä ollut telkkariheittokisaa tuolla rundilla. Täytyy sanoa rundista, että oli helvetin hauskaa ja siitä jäi lämpimät muistot ja varmasti oli kaikille bändeille ikimuistoinen retki. Meillä oli yksi vapaapäivä tuolla, missä se oli, oliko se mä muistan missä se on. Kölnissä, kun se taisi olla Kölnissä ja sieltä sitten Hiivin pojat vuokras oman meille baariin ja siellä sitten römpöteltiin. Kristusta rupesi naurattaa, kun muistelit. Taisi mennä pitkäksi silloin. En mä muista siitäkään mitään. Se on se juttu. Että Mutta kiva oli. Oli joo, me otettiin varmaan, meidän bändi otti aika iisisti se, että se oli semmoinen, että yritetään nyt sillä lailla mennä ihan kunnialla läpi sitä hommaa. Milloin teillä jätkät on ollut sellainen fiilis viime kerran, että tuntuu, että rakkaus on big ass love, että lyö niin kovaa, että voidaan puhua big ass loveista? No kyllä siitä nyt muutama vuosi jo aikaa, että tietenkin se on niinku enemmän tai vähemmän läsnä koko ajan, mutta se vähän riippuu, että mihin se sitten kohdistuu ja mistä sitä saa sitä feedbackia. Rakkautta on monenlaista tietysti. Voi rakastaa monia asioita ja ihmisiä ja monella tapaa. Niin ja ilman sitähän ihminen kuolisi eläessä. The Crashin Pony Ride-niminen albumi. The Crash ja Big Ass Love. No niin, Jonne Aaron, Negative. Revolveri osoittaa päähäsi. Vastaa spontaanin hallitsemattomasti. Oletko valmis? Enköhän. Mikä inspiroi sinua, Jonne? Syksy. Päätä lause. Rockissa tärkeintä on. Intohimo. Kenen ihailemasi henkilön kanssa haluaisit saunaa? Matti Nykäsen. Jos olisit supersankari, mikä supersankari olisit ja miksi? Superhessu. Miksi? Koska se saa syödä pähkinöitä ja niistä tulee vitu hyvä olo. Mä oon itse allerginen niille. Mä en se syö. Mitä pelastaisit palavasta kodistasi? Kultalevyt. Tanssit ihanaa poskihidasta rakastamasi tytön kanssa. Mikä biisi soi taustalla? Paratiisi, Rauli Padding, Somerjoki. Jonne Aaron, Axel, Tommy Lee ja Blackie Lawless tappelivat. Kuka voitti? Mä. Missä olet 10 vuoden kuluttua? Maailmankiertueella. Tai haudassa. Mikä on Negativen listasijoitus tällä viikolla? 1. Uno. 1. Nyt on aika mennä listaa eteenpäin. Nyt se selviää. Maria, ole hyvä. Tämän viikon Suomen virallinen albumilista on huikea. Tällä viikolla 5 kotimaista uutuutta debytoi listalla. 10. The Charlies tanssiyhtyeessä uransa luonut Charles Plugman ja Aamun hetki aikaa. 9. Smakin uutuus Elohopeaa
Sieltä 8 löytyy Agnes, jonka albumia When the Night Falls on ollut tekemässä muun muassa Sonata Arctican Toni Kakko. Ja kun Agnes ensimmäisen kerran tämän idolinsa kohtasi, niin itkuhan tytöltä pääsi. Ja ihana Agnes siis hienosti sijalle 8. Siellä 2 komeilee The Crash ja Pony Ride. Ja ei tässä voi muuta kuin todeta, että Jonne oli oikeassa. Negativen Anorectic-albumi Suomen virallisen albumilistan sijalla numero 1. Yeah. Onneksi olkoon. Miltä nyt tuntuu? Helvetin hyvältä. Ihan hyvältä, joo. Onko tähän tottunut jo tähän ensimmäiseen sijaan? Kyllä ykkönen on aina ykkönen. Ykkönen ei ole kakkonen. Miten tätä juhlistetaan? Kyllä meillä on ollut puhetta, että jos tämä nyt menee ykköseksi ja muuta, niin kohta tulee kultalevy menee rikki ilmeisesti ihan näinä hetkinä. Niin Sekin vielä. yhdistetään nämä karkelut. Kyllä se on kuitenkin niin kuin... Tulee vähän halvemmassa. Niin, yhdet juhlat mieluummin kuin kahta. Kohta nähdään teidän video Planet of the Sun. Kerrotteko vähän videon tekemisestä? Münchenissähän se kuvattiin. Ja Joo. oli helvetin kuuma päivä ja aamulla aikainen herätys niin kuin videon kuvauksessa yleensä on. Ja tehtiin pitkä päivä. Aamu 6:30 yö 2. Sirkusteltassa kuvailtiin ja sirkusympäristössä. Se on ihan mielenkiintoista. Se on yksi Euroopan vanhimpia kiertäviä sirkuksia, mikä vielä kiertää ja yli 100 vuotta vanha sirkus. Haluttiin, että menee leiska ja levyn kansi ja musiikki ja videot kaikki käsikädessä, niin sen takia päädyttiin sirkukseen. Niin. Helvetin hauskaa oli. Lärihän lähti sieltä kesken baareilla, sitten vietiin vähän ottaa sitten vähän. Iski nestehukka. Pitää juoda väliin. Päihteillä ei ollut osuutta asiaa. Kuuma teltta, ymmärrän. Niin. Ilmeisesti se on enemmän sääntö kuin poikkeusta, kun musiikkivideota kuvataan, niin päivät on ympäripyöreitä. Niin kuin tässäkin videossa, Suomen virallisen albumilistan kärjestä Negative-albumin nimi on Anorectic ja tässä video Planet of the Sun.